oikeastaan ainoa vakkilainen, mikä mä siedän. Hito hieno. Oh. Ainoastaan pikkasen mun makuu liian matalasti. Tästä kun sais vielä sen, missä on ne ikkunat joka puolella. Joo. Se on kalliimpi. Se. Joo. Tätä korimmaksi. Joo, se on juna. Joo. Ai niin tuo musta. Mikäs se on? Ihan tolkku. Kana on hieno. On 4 kurkkunen. Voihan nopeasti olla. Ei nää nopeita oo. Ei nää nopeita oo. Siellä on. Volkswageneita. On, siellä on näitä Hitlerin kosto. Hitlerin kosto. Joo. Onhan nää nyt ihan hienoista. On siitä kehittynyt paljon kyllä Volkkari. Piti tehdä yksi tommonen, että niin sanotaan, se ehkä hyvä maailman ensimmäinen malli. Se tehtiin vielä kumminkin tonne, vai ei sitä enää tehdä, mutta Brasiliassa tehtiin pitkään. Katsotaanpa sinistä antaa. Oo. Korvetti. Hieno. Onko se hieno? Ensi vuonna tulee uusi auto markkinoille. No minkälainen? Mikä himottais ostaa. Mikäs se muka tulee? Siis, Joku sähköauto vai? no siis joo. Mut siis tää ykköskorin Golfi. Tehdään uusi sähköisenä 50-vuotis juhlapäivän kunniaksi. On saman kokoinen vai? No siis Ei, se on liian. Kokoltaan samanlainen, mutta sähkö ja uudet valot ja Se on vaan niin pirun pieni. hitto miten siitä. Volkkari julkisti se viime viikolla. No. Tulee. Se on vaan niin, 50-vuotis Golfi-uran. se on niin äärettömän pieni. Tääkin on hieno. On, se on Ja tuokin on. Supra, Toyota. Sekin on helvetin enkeli, tommonen Volkkari. Tuollakin tuo on hieno. On. Tuo on vähän kummittu. Joodit semmonen joodit. Joo, se on hieno. No, jenkkivuorkki on. Tätä tyyliin on pitkään miettinyt, pitäisikö maalata joku auto tähän tyyliin. Tähän? Niin tähän tyyliin tälleen bussilla tälleen, että tekee niin 2 teitä. Niin. Se vaatii kyllä sitten olla auto vähän, just tän näköinen autokin. Niin, mutta sit sä tiedät. Onko? Niin. Niin on. Porsche. Tää on hieno toi. Mustankin. Mustankin, niin näki hevosen kuva, niin Mustankin ties. Triumppi. Heraldi. Ei saa kato isi opettanut hyvin, mutta ne automerkit tuntuu. Se oli hyvä, kun katsottiin sitä Flooria, kun siinä oli ne automerkit. Nyt Jare ties ne automerkit paremmin kuin ne on sallissa. Se on Rellu 8 Cordi. Onko tätä rallia liittyy? Oo. Rallyä. Mitä? Siinä on Porsche. 2 Porsche vieressä. Oo. No, mutta hieno. Toinen on Carrera ja toinen on Tää on hieno Volvo. Siinä onkin myydään. Paljonko pyytää sitä? Ei näy. On tääkin voi. Pitää soittaa, se on museo, joka on katsastettu. No se siisti. Takaveto. Oh. Harvinaisia takavetovolvoja. Niin vaihdotakin on tää takana. Tämmönenhän meillä oli. Minä muistan. Valkoinen, mutta se oli vain 4-ovinen. Tai 5-ovinen, anteeksi. Vihreä auto on ihan hieno. Se on rellu, joo. No, pari rellua. Tuokin on hieno. Moneltahan tänne pitää niinku tulla tänne meidän auto saada tähän maailmaan.
Tää on nyt jo tälleen vähän niin kuin... Viimeksi saatiin ihan hyvin paikkaa, mutta ei tässä nämä otettiin tuolla. Nää 2 avoautoa hieno. Eikö sä muista? Niin oli. 2 avoautoa hieno. Mä luulen, että ihmiset on nykyään, niin ne on hommannut tuon kortin jälleen moni, niin... Joo. Täällä on hieno. Tuo on hieno. Tuo on hieno. Onko? Eikö se hieno, se Dyöne on toi Tiina se hieno? Dyöne. Onko tää neliölamppu? Ei oo. Ei kai tää oo. Tää on ihan... Niin joo, mutta se on ihan pyöreäthän ne on ne... Joo, Dyöne. Ei ole nyt samanlaisia kuin meillä. Oo, mutta sama lamppuhan tuo on runko. No on, mutta ei jos. Näitä. Tuo paku on tuo hienompi tuo paku. Audi ei ollut kuin 30-luvulla tehty. Niin, se oli mennyt jonnekin rullaan ohi kokonaan, että tällaisia ei ole kaikkia tiedetty, eikä tiedä vieläkään. Se alkaa jo unohtaa. Näin on jo. Sitikat rivi. Joo, siinä on 3 Siinä sitikkaa. on nyt samanlainen. Siinä on 3 Toiseksi sitikkaa on vierekkäin. hieno. Tämmönen oli isille ja ukille. Oikein. Tämmönen vähän, tää on vanhempi malli tää. Tästä puuttuu tää ikkuna, tää jo ooppera-ikkuna puuttuu. Niin. Tässä oikein hipivalo. Joo, ei noin. Tämmönen oli isille ja ukille. Punainen ja musta oli. Siinä on ryhmissä. 14 tonnia. Ai tuolla ne. On. 100, Heidi. Joo. Ei 14 tonnia. Siihen tasaa vähän ilman. Tää on vielä alkuperäinen dieseli, niin kun mennään semmonen työläs, että Niin työmaa. Näet 10 kilsaa korjattua. Eikä niin se öljy, öljyn suorahinta ollenkaan, niin pitää vaihtaa öljyt 2 tonnin väliin. On hienoa. Tänään veti iso luu. Se on oikein ensin tää yläosa ja sitten alas näin. Eikö se ole jos kauppa-autolla? On. Ja hevosautomme ja... Se on vielä eessä. Siinä on penkit vielä ilmavaraa. Eikö en mä tiedä, mutta... Kato, siinä on koko lasi. Tää on ihan bussi. Oh. Tässä on nähty Siinä on. työt. Testibussi. Oh. Isompikin perhe mahtuu tähän. Kivasti porukka. On. Siinä. Tää on vähän pidetty pikkasen niinku. Käyttöä. Oh. Missä se silin on täällä?
Siksi sitä kahvia saada. Siitä mukia. Niin, Helsa on saanut sen. Häikättäni kertoo vähän niinku. Ja. Pitää katsoa. Tää on kyllä niin hieno. Toppo. Toppola. Ja takauvio jotain pois siitä, niin C5 pystyisi tekemään tuossa. Se on kyllä hurjan näköinen. Onko mä kauhean ajaa tommoinen? Ihan vittu varmana. Tänään Mä ettei keulit tommonen se tasapauhis, kun se ottaa ei, sä pysty ajan niin kovaa. Vaikka Saappi on painava auto, mutta Varmaan muistat sen. kysymys Volvo. Vanha pyhimys Volvo. Tuollahan on jo Simon Templari, eli se pyhimys. Lasikuitu koppa ja Olisi pitänyt ottaa. tämmöinen. Sit on iso penkki. No, takana mahtuu niinku hyvä, ettei tee petiä sinne. Jalkava. Lähtee menee.